Sydän on nelilokeroinen, lihasseinäinen elimistön verenkierrosta huolehtiva pumppu. Sydänlihaksen omasta verenkierrosta huolehtivat aortan tyvestä lähtevät 2 sepelvaltimoa. Sepelvaltimoihin saattaa ikääntymisen ja elintapojen seurauksena muodostua ahtaumia, jotka huonontavat sydänlihaksen verenkiertoa. Seinämän kolesteroliplakki voi myös rikkoutua pinnaltaan, jolloin sen päälle kertyy verihiutaleiden muodostama tukos eli trombi. Sepelvaltimoiden varjoainekuvaus tehdään potilaille, joilla epäillään merkittävää sepelvaltimon ahtaumaa tai jos suoneen on syntynyt äkillinen hyytymän aiheuttama tulppa. Varjoainekuvauksen perusteella arvioidaan, hyötyykö potilas sepelvaltimoiden toimenpiteestä, kuten pallolaajennuksesta tai ohitusleikkauksesta. Sopiva hoitomuoto valikoidaan yhdessä potilaan kanssa varjoainekuvauksen jälkeen. Paikallispuudutuksessa tehtävän toimenpiteen aluksi lääkäri vie joko rannevaltimon tai reisivaltimon kautta röntgenkontrollissa katetrin sepelvaltimoiden suuaukkoon. Sepelvaltimoihin ruiskutetaan varjoainetta, jonka avulla röntgenläpivalaisulla nähdään verisuonten ahtaumat ja tukokset. Mikäli varjoainekuvauksessa todetaan merkittävä sepelvaltimoahtauma, voidaan toimenpidettä jatkaa viemällä ohut ohjainlanka sepelvaltimoon ja tätä pitkin palloahtaumakohtaan ja laajentaa suonta sylinterimäisellä pallolla. Usein pallolaajennuksen lisäksi suonen seinämää tukemaan asetetaan metallinen tukiverkko eli stentti. Stentin tarkoitus on estää laajennetun kohdan uudelleen ahtautuminen. Sekä varjoainekuvaus että pallolaajennus ovat itse toimenpiteinä melko pieniriskisiä. Kotiutuminen niistä tapahtuu nopeasti, joskus jopa samana päivänä, riippuen sydänsairauden tilanteesta.